Mitä puuroa teillä? Ruispuuroa. Ruispuolukka omenapuuroa. Imellettyä ruispuolukka puuroa. Ohraryynivelkkä. Ja tattaripuolukka vispipuuroa. Onko sulla itsellä kokemusta näiden työkalujen käytöstä? On aika paljon. Okei, nämä on vähän semmoisia, että näitä mä olen vähemmän tarvinnut, kun mä olen ollut sitten taas rakennusmies, joka on rakentanut enemmänkin tämmöisestä jalostetusta puutavarasta, eli sahatusta puutavarasta. Nämä on mun isoisän jälki ja ne on minun hallinnassa. Ja nyt teillä on ollut sitten näyttely tuossa kotiseutuyhdistyksen makasiinissa. Joo, kyllä. Et Kovelo nyt on sinänsä semmoinen, jolla kauhan pesää pystyttiin kuvertamaan. Jaaki toimi niin, että se lyötiin toinen pää siihen veistettävään puuhun ja toinen pää sitten johonkin samanlaiseen materiaaliin, joka oli sen alla. Saatiin puu pysymään niin, että se ei liikkunut, ei pyörähtänyt, kun sitä veistettiin. Joo, tämä leimakirves oli semmoinen, kun Aström osti metsää, puita, niin sen jälkeen Aströmin ostaja kulki kirveen kanssa, löi siitä puusta palan pois, kaarnaa, pintaa pois, ja sitten se löi tuolla leimakirveellä sinne sen leiman. Eli Aströmin tapauksessakin se on tuommoinen sydän. Kaikki tiesi, että se on Aströmin merkki. Pluuki on höylä, millä saatiin höylättyä tuommoisia pontteja. Riismotti on suuntapiirin, jolla saatiin samansuuntainen, reunan kanssa samansuuntainen piiri. Kerro, mitä sä teet? Sormusta. Tulee tällainen ihan simppeli. Onko se rautaa? Juu. Ihan meltorauta, eli ei ole hiiltä juuri ollenkaan. Rakenneterästä. Niin, rakenneterästä. Meltorautaa. Eli... Tuli vähän iso. Thank you.